Moi! Mun nimi on Jani Toivola ja tämä on itse asiassa mun ensimmäinen videoblogi. Ja syy, minkä takia mä päätin tehdä video juuri tänä aamuna, tapahtui aika hetken mielijohteesta, nimittäin aamulla mun silmiin on uutinen Marimekosta, joka on osallistumassa syksyllä ensimmäistä kertaa Pariisin muotiviikoille. Osallistuminen on paitsi valtava taloudellinen satsaus, niin muotossa uutisessa ennen kaikkea inspiroi jotenkin se viesti unelmista ja toivosta, ja siitä, että aina kannattaisi ja pitäisi elämässä mennä kohti sellaisia asioita, mitkä tuntuu oikealta ja missä näkyy mahdollisuuksia. Että pelon vuoksi mitään ei kannata jättää tekemättä tai epävarmuuden vuoksi mitään ei kannata jättää tekemättä. Sen vuoksi, että pelkää mahdollista epäonnistumista, mitään ei kannattaisi jättää tekemättä. Se sai mut pohtimaan jopa omaa henkilökohtaista elämää, että onko mulla tällä hetkellä jotakin semmoisia suuntia tai polkuja elämässä, mihin mä en uskalla astua ja ruveta tekemään ja toteuttamaan niitä asioita, koska mä pelkään muiden reaktioita tai mä pelkään sitä epäonnistumista. Ja sen takia tämmöiset uutiset on ihan valtavan tärkeitä myös koko meidän yhteiskunnalle, koska niissä on niin valtavasti sitä toivoa ja myöskin toiminnallisuutta. Aika paljon ehkä ainakin mä tunnistan itsessäni, että oma taipumus on usein keskittyä ikään kuin siihen, että mikä mun elämässä tai mikä yhteiskunnassa on pielessä ja kenen vika se on. Mutta mitä tapahtuu sen havainnon jälkeen on aika olennaista. Amerikainen tutkija Brené Brown on tutkinut paljon häpeää ja onnellisuutta ja hyvän elämän salaisuutta. Ja hän puhuu paljon siitä, että yksi meidän ihmiskunnan suurimmista haasteista on meidän taipumus keskittyä syyllisten löytämiseen. Jos miettii meidän erilaisia arkisia, sosiaalisia kohtaamisia, kahvipöytäkeskusteluja, niin aika usein ne pyörii sen ympärillä, että mikä tässä maailmassa on pielessä, mitä meidän tulisi pelätä ja kenen vika se on. Tai kun me luetaan uutisia, seurataan medioita, kuunnellaan yhteiskunnallista keskustelua, niin jälleen kerran se lähtee aika paljon siitä, että mitä meidän tulisi pelätä ja kenen vika se on. Mutta jos me keskitytään vaan tähän, niin aika paljon hyviä toimia, hyvää elämää ja sitä toivoa jää ikään kuin lausumatta ääneen yhteiskunnassa. Me ollaan samaan aikaan huolissamme esimerkiksi nuorista ja nuorten tulevaisuudesta ja mahdollisuuksista. Jos me ajatellaan nuoria, niin mikä tärkeämpää heille olisi kuin se toivon viesti, sellainen yhteiskunnallinen keskustelu, joka edelleen muistuttaa ja viestii, että elämässä kannattaa yrittää itsensä pitää ja tulee asettaa alttiiksi. Kuunnella niitä omia unelmia, uskaltaa rohkeasti lähteä niitä seuraamaan. Että kukaan meistä ei eläisi pelon kautta, vaan itsensä kautta ja niiden unelmien kautta. Ja silloin on tärkeää myös tietenkin pohtia, että miten yhteiskunta voi tätä tavoitetta tukea. Ja se on mun mielestä sitä tulevaisuuden hyvinvointivaltiota myöskin. Siihen hyvinvointivaltioon kuuluu tukiverkot, mutta ne tukiverkot ei tarkoita sitä, että meidän pitäisi jotenkin pimittää ihmisiltä se toivon viesti tai Toiminnallisuuden viesti, se, että jokaisella kuuluu ja täytyy olla mahdollisuus toimia omassa elämässä ja viedä sitä omaa elämää eteenpäin ja sitä kautta myöskin koko yhteiskuntaa eteenpäin. Ehkä ne tukiverkot on enemmän sitä, että ne, kellä ei tässä hetkessä ole voimavaroja tai kykyä toimia, niin ne on siellä olemassa niitä ihmisiä varten. Mutta niiden tukiverkkojen tavoite on mahdollistaa jokaisen toimiminen omassa elämässä. Ja siihen liittyy tietysti myöskin jokaisen ihmisen asema tässä yhteiskunnassa. Hyvää elämää on se, että myös mulla on semmoinen olo, että mun elämä on näkyvää, se saa olla näkyvää ja mulla on mahdollisuus olla ei passiivinen osa yhteiskuntaa, vaan toiminnallinen osa yhteiskuntaa. Kiitos Marimekko inspiroivasta uutisesta. Onnea matkaan Pariisin muotiviikoille. Tehkää huikeita, upeita tarinoita ja viekää suomalaista osaamista ja kaunista muotia eteenpäin. Jokaiselle meille lisää rohkeutta ja pelottomuutta ja tutkailua siitä, että mikä mun elämässä olisi semmoinen polku, mitä mä haluaisin lähteä kulkemaan. Vailla pelkoa ja täynnä uskoa ja unelmia ja toivoa ja rohkeutta. Tai jos mä katson sitä ihmistä mun vieressä, niin onko jotain sellaista, mitä mä voisin tehdä, että hänen tarvitsisi vähemmän pelätä? ja hänellä olisi enemmän uskoa ja toivoa ja luottamusta siihen, että hyvää kannattaa seurata, ja se kaikki hyvä menee lopulta myöskin siihen yhteiseen hyvään. Hyvää viikonloppua kaikille, kuullaan taas moi!